Mitä tapahtuu, kun yrittää luoda tulevaisuuden puhelimen jo tänään? Syntyykö siitä laite, joka tuntuu suorastaan mahdottomalta? Vai onko se fakta vaan, että nykytekniikka vielä ei mahdollista tämmöistä laitetta ilman liian isoja kompromisseja? Onko yksinkertaisesti liian aikaista luoda iPhone Air? Mennään suoraan asiaan. Eli DNA laittoi iPhone Airin testiin ja ihmisenä, joka on käyttänyt iPhone 17 Prota viimeisen kuukauden ajan, oli tosi mielenkiintoista testata tätä puhelinta ja katsoa minkälainen tämä oikeasti on, koska nämä kaksi puhelinta on oikeastaan täydet vastakohdat, vaikka ne onkin molemmat iPhoneja. Koska siinä missä tämä uusi iPhone 17 Pro on, niin kuin mä sanoin mun arvostelussa, todella pro, niin tämä iPhone Air on yksi ohuimmista puhelimista ikinä, joka ei mahdollista sen todellakaan olevan yhtä pro. Mut minkälaista tätä on sitten oikeasti käyttää? Ja ekana voitaisiin aloittaa tämän puhelimen muotoilulla, koska tavallaan tämän koko puhelimen tarina on sen muotoilu. Ja kyllä, tää on yksi tyylikkäimmistä iPhoneista ikinä. Kyllä, ikinä. Ainakin mun mielestä. Tätä ennen tyylikkäimpien iPhoneien listaan ainakin itellä on mennyt iPhone 4 nyt ainakin, ehkä iPhone 5 ja sitten kans iPhone XL ja iPhone 10, joka oli se malli vuodelta 2017, jota mä odotin itse henkilökohtaisesti eniten, koska siinä oli niin mullistava uusi muotoilu just silloin. Eli muotoilu on kyllä tosi tärkeä osa iPhoneja ja puhelimia yleisesti, ja tää on mun mielestä kaikessa yksinkertaisuudessaan oikeasti upea. Toi yksi kamera ei ole ehkä kaikista käytännöllisin ja palataan siihen pointtiin kohta, mutta kaikessa minimalistisuudessaan se on kyllä todella tyylikkään näköinen ja mun mielestä paremman näköinen kuin tommonen 3 kameran järjestelmä, mikä löytyy muun muassa Pro-malleista. Eli ainakin vaikka se ei ole hirveän käytännöllinen, se on todella tyylikäs. Ja henkilökohtaisesti mä itse ainakin tykkään, kuinka nämä titaanikehykset tällä kiiltää ja kaikessa keveydessään ja 5,6 mm ohuudessaan tätä on todella siistiä pitää kädessä. Ja se on sellainen tunne, mitä mä en ole pitkään aikaa saanut mistään muusta iPhoneista. Täytyy myös sanoa, että vaikka Samsungin Galaxy S25 Edge oli tosi ohut myös, niin tää jostain syystä tuntuu paljon ohuemmalta, vaikka ne on oikeasti aika lähellä. Mä luulen henkilökohtaisesti, että se johtuu näistä pyöristetyistä reunoista, joka on sen muotoiluvalinta, mistä mä tykkään tässä puhelimessa. Eli tää on vaan tosi kiva puhelin sujauttaa taskuun. Ja tätä on myös todella helppo käyttää yhdellä kädellä, vaikka tässä on aika iso 6,5 tuuman Super Retina XDR-näyttö. Ja se on myös 120 Hz näyttö, joka on kiva, että se on kaikissa malleissa tänä vuonna. Ja henkilökohtaisesti mä itse jopa toivon, että Pro-malleista löytyisi tää näytön koko, koska tää on aika kiva välimuoto ton Proon ja Pro Maxin välillä, joka itselle on se taas vähän liian iso. Mutta vaikka tää on tosi kaunis, niin kuin mä totesin jo ennen tämän puhelimen julkaisua, niin onko tää sellainen asia, mitä kukaan on oikeasti pyytänyt? Mun mielestä henkilökohtaisesti on vaan niin, että käyttäjät välittää liikaa niistä asioista, mistä tulee suoria kompromisseja, kun sä yrität tehdä näin ohuen puhelimen. Applellahan on ollut tämmöisen välimallin kanssa tietynlainen kirous jo pidemmän aikaa, koska sekä aiemmat mini- että plus-mallit, mitkä oli näitä välimalleja tässä Proon ja perusmallien välissä, floppas täysin, joten on ymmärrettävää, että Apple on halunnut kokeilla jotain täysin uutta tänä vuonna. Ja toisaalta tämmöinen iPhone, millä on täysin eri prioriteetit kuin olla muilla malleilla, kuulostaa hyvältä idealta, mutta onko tälle oikeasti niin kuin markkinaa? Koska kuten sanoin, tässä on tosi paljon kompromisseja, mutta mitä ne pääkompromissit nyt sitten oikeasti on? Ekana on sen akun kesto, mikä ei tule varmaan kellekään yllätyksenä. Toisena on sen lämpeäminen ja kolmantena on sen kamera. On myös muita pienempiä kompromisseja, kuten sen kaiuttimet, mutta itse henkilökohtaisessa kokemuksessa täällä käytöllä, niin se ei ole mikään ongelma, mutta nämä kolme potentiaalisesti ainakin on isoja ongelmia. Mielenkiintoisesti yksi kompromissi tässä puhelimessa ei ole sen kestävyys. Monet oletti, kun tämä julkaistiin, että taisi heikko iPhone ja mahdollisesti jopa taipuisi, mutta itse asiassa tästä tuli yksi kestävimmistä iPhoneista ikinä, ja itse asiassa jopa paljon kestävämpi kuin tämä Pro-malli. Apple ei selvästikään halunnut toistaa virhettä, minkä ne teki aiemman nimeltä mainitsemattoman mallin kanssa. Mutta käydään läpi ne kompromissit ja katsotaan, että miten ne vaikuttaa oikeaan normikäyttöön. Akun kesto ei ole ehkä yhtä huono kuin olisi voinut olettaa, mutta on se silti paljon heikompi kuin noissa muissa iPhone-malleissa. Ja se huoli mulla itellä tässä puhelimessa ei ole niinkään se, että kestääkö tämä nyt päivän vai 2 vai ei, vaan se on se pitkäikäisyys. Jos se on nyt jo heikompi kuin muissa iPhoneissa, niin kuluttajathan pitää puhelinta tyypillisesti 2, 3, 4 vuotta, niin mitä se akun kesto tulee olemaan sit kun tää akun kunto heikkenee? Tää on sen asia, mistä mä itse murehtisin enemmän kuin siitä, että kestääkö nyt kuinka hyvin kokonaisen päivän käyttöä,
Kyllä se kevyellä käytöllä kestää ihan normaalisti, mutta mä en ole vakuuttunut, että tää tulee olemaan kaikista pitkäikäisin iPhone. Toinen on, kuten sanoin, tämän lämpeäminen. Koska tässä on sama todella tehokas prosessori kuin tässä Pro-mallissa, eli A19 Pro-piiri. Vaikka siinä onkin yksi ydin vähemmän, niin silti se on todella tehokas prosessori. Mutta tää puhelin on paljon ohuempi, tässä on vähemmän tilaa, ja tästä myös kokonaan puuttuu se jäähdytin kammio, mikä lisättiin tuohon Pro-malliin. Eli oon todennut, että tää lämpenee aika nopeasti. Ja niin kuin ihan semmoisessa suht peruskäytössä, mä en puhu mistään peleistä, mitkä vaatii paljon graafista voimaa tai edes mistään kuvaneditointiäpistä. Ihan kun sä lataat jotain, katot jotain, tää puhelin voi lämmetä paljon enemmän kuin muut iPhone-mallit. Eli se on kans tavallaan tämmönen ikävä sivu edes siitä, että tästä tehtiin näinkin uskomattoman ohut. Ja sitten on tietysti ton yksi kamera. Se on tosi laadukas kamera, mutta se, että sit puuttuu ultralaaja ja tele kokonaan, niin itselle ainakin sisällöntuottajana mä aluksi mietin, että mä vaihtaisin kokonaan tähän Airiin, koska tää on niin siistin näköinen, mutta tää oli itselle se isoin kohta, mikä niinku tuli todettu, että tätä vaan ei pysty käyttämään päivittäin. Varmaan monet muutkin, jotka ei ole sisällöntuottajia, pystyy silti samaistumaan tähän, koska tää yksi kamera rajoittaa niin monta kuvaustilannetta, kuvakulmaa ja ihan käytännön tilannetta, missä niinku olisi vaan niin kätevää, että olisi se ultralaaja tai se tele. Ja toi Applen digitaalinen kaksikertainen zoomi, mitä ne niinku tavallaan mainostaa ratkaisuna tähän ongelmaan, on aika naurettava, ei sillä niinku pääse tarpeeksi lähelle. Ja vaikka se onkin optista laatua niin sanotusti, ei se silti korvaa millään kahta kameraa edes. Joskus kauan sitten tietysti oli ihan normaalia, että puhelimissa oli vain yksi kamera, mutta ajat on muuttunut, tilanteet on kehittynyt ja kuluttajat oikeasti odottaa puhelinkameralta enemmän kuin ne ennen odotti. Ja tää tavallaan sai mun mieleen mielenkiintoisen pointin. Monet puhuu siitä, että tää on tosi futuristinen puhelin, mutta onko tää oikeastaan enemmän jumissa menneissä ajatuksissa ja ideoissa, kuin mitä se katsoo tulevaisuuteen? Mitä mä oikein haen tällä takaa? No kauan sitten Applella esimerkiksi Jobsin aikoihin kaikesta yritettiin tehdä todella ohutta ja futuristisen näköistä. Jokaisesta laitteesta tehtiin joka versiossa ohuempia ja ohuempia, mutta käyttäjien tarpeet muuttu. Puhelin on nykyään ihmiselle työkalu enemmän kuin se on mitään muuta, ja se on myös monille niiden ainoa tietokone. Eli se, että se on nimenomaan työkalu ja että se on käytännöllinen, on ihmisille nykyään paljon tärkeämpää kuin miltä se näyttää välttämättä. Ja tämän kuluttajat on kyllä oikeastaan osoittanutkin, koska Air-malli ei ole myynyt yhtä hyvin kuin Apple halusi tai edes odotti. Itse asiassa joidenkin uutisointien mukaan Apple on vähentänyt jopa 80% tämän tuotantoa, joka jos on totta, niin on aika huima numero. Toki on myös se argumentti, että tämä on tavallaan prototyyppipuhelin ja osa Applen kehitystyötä ohutta taittuvaa iPhonea varten, joka tulee ensi vuonna, mutta mä en aio arvostella laitetta sen teorian perusteella, vaan siinä, mitä se niin tarjoaa käyttäjälle nykyään, jos tän ostaa. Ja mun lopputulema tässä arvostelussa oikeastaan oli se, että niin kiva kuin tätä onkin pitää kädessä, niin hyvältä kuin tää tuntuukin ja kuinka kauniilta tää näyttää, niin tää oikeastaan edustaa enemmän menneitä arvoja kuin tulevia arvoja. Ja se ei vaan yksinkertaisesti pidä sisällään sitä, mitä käyttäjät nykyään puhelimelta haluaa tai odottaa. Tää on monella tapaa puhelin, jota on upea katsoa, mutta ei käyttää. Eli yksinkertaisesti iPhone Air on tavallaan samaan aikaan liian ajoissa ja liian myöhässä. Ja sen takia mä suosittelenkin peruskäyttäjälle enemmän tuota Pro-mallia tai ihan tätä perusmallia, jonka DNA myös pisti mulle testiin. Ja jos haluatte tästä erillisen arvosteluvideon, pistäkää kommenttia. Nämä muut mallit vaan on niin paljon käytännöllisempiä, vaikka tää Air onkin todella hieno. Mutta mitä mieltä saat iPhone Airista? Onko mä ihan väärässä? Onko se ihan täysin eri mieltä? Pistä kommenttia. Ja kiitos vielä testilainasta DNAlle ja kiitos sulle katsomisesta. Me nähdään taas erittäin pian seuraavien videoiden parissa. Se on moro.